kello 23.47. Big Brother-taloon on saapunut 4 uutta asukasta. He ovat Nona, Marjatta, Vili ja Julia. Nukut sä vielä mun vieressä vai menet sä Marjata viereen? Totta kai mä nukut mun vieressä. Me ollaan söpö pari. Hyvä. Suomen söpöin pari tällä hetkellä. Niin ollaan kaikki alueellamme. Jep, ajattelen. Onks kää tuulta? Ei. Elä missä sun rytkäri on? No vittu viety. Ei tässä tuu lasta eikä paskaakaan tästä menoa. Ei niin. Nyt kun Kessukin lähti. Kyllä. Joo, nyt on jo ikävä. Silloin oli aina tuulta. Niin. Okei, mikä on sun MP? No aika hyvät. Tai niinku ois voinut olla paljon pahempaakin. Kyllä. Vaikuttaa aika silleen järkevälle porukalle. Mm. Se vai. Jatta vaikuttaa ihanalta. Kyllä. Joo, sit tulee ihan mieleen toinen mummo. Mm. Hyvä, kun tota se tuli ja mä niinku menin halastamaan ja sille, ihana Ella. No, kyllä. Ihana. Toi Julia on vaikuttaa semmoinen niinku ihan kivalta tytöltä, mutta en tiedä sitten, ja minkälainen hän on. Sen kummemmin. Kaunis. Mm. Ihan nätti. Sitten Nona. Hän vaikuttaa räväkältä. Joo, se voi olla räväkä. Koskenperältä mä tiedän hyvin ne paikat. Se tuntee mun äiti. Oikeesti. Se Nivalon pieni paikka, kaikki Nivalasta tietää mun äiti. Joo. Onpa jännää. Ehkä se tuo niitä konflikteja. Saa nähdä. Ja sit tulee OP. No niin, tietenkin. Vittu, mikä kyrpä. Onneksi ei tarvinnut alkaa hengää OP-kaan. Aattelen. Kävi tuuri, että jäit. Jep. En tulisi toimeen, koska kaikki vaikuttaa tosi mukavilti ja on tosi hyvin ottanut vastaan. Mutta no Marko nyt on auttanut mua tosi paljon ja se höpöttelee ainakin tosi paljon niin kuin takas. Niin on tullut ihan juttua hyvin. Onko mitään negatiivista tuntemusta tai muuta nyt? No ei mä nyt. Se Julian energiat pitää tsekata. Okei. Joo. Mitä tarkoittaa? Mä en ole sen kanssa ollut ollenkaan tekemisissä. Ei siis ihan mukava tälleen näin, mutta kyllä se varmasti jotain paljastuu. Okei. Mitä se tarkoittaa? Joku riidan? Ei siis, kun sun joidenkin ihmisten kanssa vaan niin kuin, tiedäks, mätsää silleen. Niin kuin.